Tervetuloa kuuntelemaan meidän Etene-hankkeen päätösseminaaria. Mun nimi on Niina Piispanen ja mä toimin tässä hankkeessa projektipäällikkönä. Ja meidän hanketiimiin, no tuossa ei noissa lapuissa ehkä kaikki nimet näy, ne on vähän sekaisin, mutta kuuluu siis Keskuksen Kaisa ja Murajan Martti. Okei, eli mistä kaikki lähti? No, COVID. Se aikaan sai sen, että kaikki tietenkin pakeni sinne omiin poteroihinsa ja eristäytyi muista ihmisistä. Ja kun sitten tämä vähän hellitti tämä aikakausi, niin paluu siihen uuteen normaaliin ei ollut sitten kuitenkaan tosiaan se normaali, vaan se oli uusi normaali. Ja huomattiin, että monien opetusjärjestelyjen kautta se vaikutti myös tähän meidän vertaisohjauksen kehittämiseen, tai vertaisohjaukseen ylipäätänsä, miten me tuotetaan tuutorointia täällä meillä ammattikorkeakoulussa. Opetusjärjestelyt monimuotoistu. Opiskelijat meidän koulussa ainakin hakeutui tosi vahvasti monimuoto-opintoihin. Niiden hakijamäärät kasvoi ja jouduttiin miettimään, että okei, että jos opiskelijat opiskelee silloin tällöin läsnä ja silloin tällöin verkossa, niin miten ne tuutorit sitten miten ne tavoittaa ne. Ja varmaan tiedätte aika moni, että opiskelijakunnissa yleensä tämä tuutoreiden kouluttaminen on opiskelijakuntien vastuulla. Ja opiskelijakunnissa monesti saattaa olla, että se resurssi voi olla vähän niukka sille itse kehittämiselle. Ja tämä hankerahoitus toi meille semmoisen mahdollisuuden, että meillä oli resursseja keskittyä siihen tuutoroinnin kehittämiseen. No aika nopeasti me huomattiin se, että ei se riitä, että me vaan päätetään muuttaa prosesseja ja koulutusten sisältöjä. Että myös ne vertaisohjaajat itsessään tarvitsee lisäkoulutusta siihen, miten opiskelijoita kohdataan verkossa. Ja sitten niitä idean murusia syötettiin heille, että minkälaisia sovelluksia ja alustoja voi hyödyntää, että saavuttaisi niitä opiskelijoita siellä verkossa erilaisen toiminnan kautta. Että mitä alustoja voidaan käyttää, jotta voidaan järjestää esimerkiksi jotain aktiviteetteja. No, siinä oli nämä 3 asiaa, mitä mä äsken sanoin. Eli rekrytoinnin ja koulutuksen koulutus oli yksi pääkohta, mihin me lähdettiin painottaa sitä Etene-hankkeen kehittämistä. Sitten nämä prosessit tietenkin ja sitten nämä itse tuutoreiden oma osaaminen. Me aloitettiin tammikuussa 2022 ja meillä oli jo sitä ennen kehittynyt sellainen visio siitä, että okei, että kaikkien tuutoreittenhan olisi hyvä tietää ja osata vähän edes toimia siellä verkossa, jotta heillä olisi valmiuksia sitten, kun tulee niitä muutoksia siellä kentällä. Saattaa seuraava koulutusohjelma alkaakin normaalista poiketen, niin siellä monimuotopuolella se ei olekaan enää päivätoteutus. Ja me päätettiin, että okei, me halutaan kouluttaa meidän opiskelijoille ja näille tuutoreille nimenomaan sitä verkko-osaamista. Ja totta kai se vaikutti myös rekrytoinnin uudistamiseen, miten me rekrytoidaan opiskelijoita. Aikaisemmin me rekrytoitiin tuutoreita ja koulutettiin kaikki tuutorit siihen päivätuutorointiin. Nyt me mietittiin, että okei, että me vähän hajautetaan ja oli opiskelijoita, jotka ei ollut varsinaisesti ehkä kiinnostunut niinkään siitä tuutoroinnista, mutta oli ehkä markkinoinnista enemmän tai ehkä kansainvälisten opiskelijoiden, vaihto-opiskelijoiden tuutoroinnista. Et avataan se mahdollisuus, että me tehtiin yhteistyötä meidän AMKin markkinoinnin kanssa ja KV-toimiston kanssa siitä, että yhdessä käynnistettiin se rekrytointi niin, että opiskelijoilla oli mahdollisuus hakea näihin 3 eri tehtävään. Ja heidän ei ollut pakko olla vertaisohjaajia ensin, jotta he voisivat tehdä markkinointia tai KV-toimintaa. Mutta heillä oli mahdollisuus valita kuitenkin kaikki 3 roolia ja kouluttautua näihin rooleihin. Sovittiin, että ammattikorkeakoulun markkinointi kouluttaa heille tarpeisiin markkinointituutorit ja vaihto-opiskelijoita. Meidän KV-toimisto sitten koulutti vaihto-opiskelijoiden tuutorit ja me sitten koulutettiin nämä kampustuutorit ja
muutettiin sitä kampustuutoroinnin sisältöä. Ole hyvä. Totta kai. Mielenkiintoista, että tänään markkinoitte toisen asteen opiskelijoille tähän kouluun. Joo, markkinointituutorit pääsääntöisesti keskittyy ammattikorkeakoulun markkinointiin ja heille sitten meidän markkinointitiimi koulutti näitä erilaisia taitoja siitä, että miten ollaan messuilla ja miten kaikki järjestelyt tapahtuu silloin, kun lähdetään ja miten valmistaudutaan, kun lähdetään vaikka oppilaitoskäynneille. Mutta se ydinajatus tässä oli kuitenkin se, että ne perinteiset päivätuutorit, kampustuutorit, niin heille kaikille kuitenkin koulutettiin se verkkotuutorointiosio. Ja käytännössä me toteutettiin se verkkotuutorkoulutus, tai tämä kampustuutorkoulutus, niin toteutettiin täysin verkossa. Ja me hyödynnettiin Moodle-alustaa. Me luotiin Moodle-alustalle tehtäviä eri sovelluksien kautta. Eli he suorittivat tehtäviä Moodlessa muun muassa, jotka oli rakennettu Jamboardiin tai sitten tuommoiseen Googlen Sheet-ominaisuuteen. Ja tällä tavalla me yritettiin tuoda niille tutuksi näitä erilaisia alustoja jo siinä koulutuksen aikana. Kun he suorittivat niitä tehtäviä, he huomasivat, että okei, täällä on tämän tyyppisiä alustoja, millä pystyy tekemään tällaisia juttuja. Että se itse koulutus toimi semmoisena salakavalana opastaneena ja tutustuttajana niille siihen itse verkkotuutorointimaailmaan. Tähän mainittiinkin, että siellä oli Jamboardit, Padlettia, Flingaa, YouTubea, mutta sitten oli tämmöinen kuin InnoDuel, tuli semmoinen yhteistyökumppani, tarjosi meille diiliä, että kokeiltiin tämmöistä sovellusta. Mutta sitten tietenkin eihän se pelkkä verkkotuutorkoulutus riitä, onhan se, se ylipäätänsä pelkkä verkossa tapahtuva koulutus riitä, koska tuutorit on yhteisöllisiä ihmisiä, niin me sitten päätettiin kuitenkin järjestää sitten elokuussa, ennen kuin syksy tulee, niin semmoinen orientoiva tuutorleiri näille meidän tuutoreille. Ja se oli vapaaehtoinen. Tuutorit sai itse ilmoittautua siihen, jos he halusivat. Ja se oli tämmöinen ryhmäyttävä leiri, missä käytiin sitten käytännössä semmoisia edellisiä ryhmäyttäviä tehtäviä läpi, mitä ne voisi hyödyntää siellä omassa tuutoroinnissa sitten. Syksy kun koitti, niin tuutorit lähti tietenkin perinteiseen tapaan innolla toteuttamaan sitä tuutorointia ja otti fukseja vastaan ja opasti täällä koululla. Ja sitten jotkut järjesti semmoista päivystystoimintaa verkkoon opiskelijoille. Ja mä eka mietin, että jees, okei, no nyt tää on ihan jees. Että siellä on tietenkin näitä tuutoreita, jotka on kiinnostuneet tästä verkkotoiminnasta, että nyt saadaan. Me vähän velvoitettiin näitä tuutoreita, että jokaisen pitäisi kyetä järjestämään kuitenkin sekä että toimintaa, niin verkkoon kuin läsnä toimintaa. Mutta se ei ehkä sitten kuitenkaan kantanut niin pitkälle, tai sitä verkossa toteutettua toimintaa ei ehkä sitten toteutettu siinä määrin, mitä me toivottiin, niin me päätettiin sitten vielä kerran pilotoida uudestaan ja uudestaan miettiä rekrytointia, uudestaan miettiä seuraavan kevään tuutorkoulutusta. Että onko tämä järkevää, että kaikille tuutoreille järjestetään se verkkotuutorkoulutus ja velvoitetaan heitä niin kuin myös järjestämään toimintaa ja tukea ja tarjottuja sen verkon välityksellä. Kun ihan selkeästi se motivaatio suurella osalla oli kuitenkin siellä paikan päällä tapahtuvassa tuutoroinnissa. Ja me päätettiin sitten tuossa nyt tammikuussa 2023, että me muutetaan se niin, että tuutorit, me haetaan ihan jokaisen rooliin omaan, myös verkkotuutoreihin omaan. Meillä on pelkästään kampustuutoreita tai verkkotuutoreita. Samalla tavalla KV-toimisto ja markkinointitoimisto osallistui siihen rekrytointiin samassa rekryssä mukaan, mutta meidän vastuulla oli se kampustuutoreiden ja verkkotuutoreiden kouluttaminen. Me koulutettiin niitä kampustuutoreita suomeksi ja englanniksi, molemmille omat koulutuksensa. Ja sen lisäksi me järjestettiin verkkotuutoreille suomeksi ja englanniksi koulutukset. Ihan käytettiin, sen takia eriytettiin myös niin kuin kielellisesti, että saadaan niitä pieniä nyansseja otettua huomioon siinä koulutuksen sisällön suunnittelussa. Tällä kertaa meillä haki yksi englanninkielinen verkkotuutori koulutukseen. Ja hänelle päätettiin sitten, että pidetään tämmöinen yksilötason englanninkielinen briefi. Ja se tuntui nyt, että se on niin kuin ehkä vähän parempi systeemi. Että
tällä kertaa ne kokemukset oli sellaisia, että kampustuutorit sai keskittyä siihen, mikä heille oli se ominaisinta, ja verkkotuutorit oli jo lähtökohtaisesti orientoitunut siihen, että tätä toimintaa tullaan toteuttaa verkossa. Joten heillä se motivaatiokin siihen työskentelyyn oli vähän eri tulokulmasta. Me rakennettiin sitten samalla tavalla muuten edelliset vuotta kopioiden, että se oli Moodlessa ja Zoomissa ne koulutukset. Ja samoja alustoja kyllä aika lailla käytettiin. Kokeiltiin kyllä välissä muitakin, mutta verkkotuutoreiden kohdalla niin sitten löytyi jotain muitakin, mitä sitten todettiin seuraavalla dialla. Ja tämä porukka myös tässä 23, niin heidät vietiin sitten tuutorleirille, mutta tällä kertaa toukokuussa päätettiin toteuttaa se tuutorleiri. Saatiin ihan hyvää palautetta siitä. Tuosta edellisesti, ja vielä sen verran mainitsin, ei tarvitse palata, mutta meillä myös se verkkotuutoreita koulutti ammattikorkeakoulu IT-palvelut tuli sinne pitämään oman settinsä ja e-oppimispalvelut tuli pitämään oman settinsä, jotta verkkotuutorit tietää, miten ohjataan ja neuvoa opiskelijoita, mihin ottaa yhteyttä minkälaisissa ongelmatilanteissa. Okei, no sitten ne prosessien kehittäminen. No sehän oli sitten tietenkin se sama juttu, että kun muutetaan systeemiä, niin muutetaan prosesseja ja koko ajan mietitään, että mikä on paras tapa toteuttaa. Kampustuutorointia sen verran muutettiin, että huomattiin, että ei enää tänä päivänä hae jokaisesta koulutusohjelmasta tuutoreita, jolloin syksyllä aloittavia koulutusohjelmia saattoi olla, joilla ei ollut ollenkaan oman alan tuutoreita. Me uudelleen muodostettiin tuutor-tiimit täällä meidän koulun sisällä. Esimerkiksi Rovaniemellä niitä tällä hetkellä on 4 eri tiimiä. Ja ne koostuu eri alojen tuutoreista. Ja heille on vastuutettu sitten tiettyjen alojen koulutusohjelmat. Ja ajatuksia, että kaikki tuutoroi siinä tiimissä kaikkia. Eli se ei enää yritä hälventää niitä rajoja koulutusohjelmien välillä. Tarpeet on monesti opiskelijoilla kuitenkin aika perustarpeita. Ja se ei välttämättä ole siellä koulutusohjelman sisäisissä nyansseissa se tarve. On niitäkin, mutta sitä varten on myös ammattikorkeakoulu ja henkilöstö, jotka tukee heitä näissä asioissa. Niin tuutorit kykenevät tarjoamaan sitä vertaista tukea kyllä ihan restonomi-insinöörille ja sairaanhoitaja liikunta-alalle ja näin poispäin. Toki pyrittiin siinä tiimimuodostuksessa huomioimaan ne, että ne olisi suunnilleen lähisukua ne koulutusohjelmat, että siellä on semmoisia samankaltaisuuksia sitten löytyy sama-alaisuutta. Ja meillä tässä yksi tosi kantava teema tässä koko koulutuksen aikana on ollut jo ihan hankkeen alusta lähtien, on tällainen vahtomalli. Se on omien vahvuuksien tunnistamisen toimintamalli. Se on toisesta hankkeesta mallattu, se on meillä koulussa otettu hyvin vahvasti käyttöön ohjauksessa. Siinä pyritään tavallaan niin kuin ihmisiä hoksaamaan ne omat vahvuutensa, missä ne on hyviä, ja sitten valjastamaan ne vahvuudet semmoiseen toimintaan. Eli tuutoreillekin niin pyrittiin heitä hoksauttaa ja miettiä, että missä mä oon hyvä, mikä on mulle mieleistä toimintaa, ja voisinko mä rakentaa sitä tuutorointia sen mun oman vahvuuden perusteella. Että jos joku ihminen on kovin käsityöosaava ihminen, niin hän voi muilta tuutoreilta kysyä, että onko täällä muita sellaisia, jotka olisi kiinnostunut tämmöisistä asioista. Perustetaanko vaikka käsityökerho tai joku iltama, missä sitten haalarimerkkejä yhdessä ommellaan ja kutsutaan opiskelijat sinne paikalle. Eli tavallaan ne omat mielenkiinnon kohteet olisi siellä pohjalla kuitenkin siinä toiminnassa. Ja tämä vahtomalli sen takia, että se myös motivoi niitä tuutoreita tekemään sitä hommaa. Sitten verkkotuutoreiden kohdalla niin, me jouduttiin rakentaa se koko prosessi tavallaan aika alusta, koska se oli se meidän pilotointi 2. Ja mietittiin, että mitkä alustat me otetaan sinne käyttöön. Ja mietittiin, että ne pitää olla kuitenkin sellaisia alustoja, ne kohtaamisen alustat, mitkä on meidän opiskelijoille helppoja saavuttaa, että ne ei ole vaadi hirveitä kirjautumisia tai rekisteröintejä tai muuta vastaavaa. Ja me päätettiin meillä valita tämä Teams, koska tuutorit pystyivät itse luomaan siellä niitä ympäristöjä ja tapaamispaikkoja. Ja sitten myös Kumo Space otettiin käyttöön, vähän benchmarkattiin muiden opiskelijakuntien. Kaakolla taisi olla vissiin jotain tähän liittyvää.
saatu hyvää benchmarkia muistakin opkuista ja heidän tuloksistaan. Mutta sehän se hanketyön idea on, että hyödynnetään toistemme tuloksia. Ja meillä oli vielä se onni, että meillä sattui olla sitten meidän ohjausryhmässä myös yksi Kaakon edustaja. Kaikki nämä tuutorit, kampustuutorit ja verkkotuutorit perusti myös Instagram-tilit. Meillä on jokaisella toimipisteen tuutor-porukalla yhteiset Instagram-tilit, jos te etsitte Rovaniemi-tuutorit, Kemi-tuutorit, Tornio-tuutorit. Te löydätte sieltä niiden postauksia. Näitä mainostetaan meidän koulun nettisivuilla meidän opiskelijoille, että ne tietäisi, että rupetkaa seuraamaan näitä tilejä, niin kun tuutorit jotain järkkää, niin ne mainostaa siellä niitä tapahtumia. Mutta eihän se yksi tili tietenkään riitä siihen tapahtumien mainostamiseen, mutta monikanavaisuus tuntuu olevan tänä päivänä se sana, että Instagram oli se yksi asia, mihin me päädyttiin, että otetaan se käyttöön. Mutta sen lisäksi esimerkiksi verkkotuutorit perusti tällaisen avoimen Telegram-ryhmän, johon pystyy meidän opiskelijat liittymään ja siellä sitten ottaa yhteyttä yksityisesti joko tuutoriin tai sitten ihan siellä ryhmään heittää kysymystä. Ja toki sitten perinteinen sähköposti. Kaikilla meidän AMK-opiskelijoilla, niin kuin varmaan teidänkin ammattikorkeakouluopiskelijoilla, kaikilla on oma koulun sähköposti. Niin tuutorille voi tipahtaa sinne heidän sähköpostiin yksittäiseltä opiskelijalta joku viesti. Sitten tuutor-koulutuksessa myös koulutettiin paljon meidän kampustuutoreille sitä, että tuutorointi on sen tiimin työtä. Ei tuutor-vastaavan työtä, vaan tiimi yhdessä proaktiivisesti tekee, suunnittelee ja toteuttaa tuutorointia. Heillä on olemassa tuutor-vastaava, joka yleensä on joku edellisen vuoden tuutori, joka on halunnut ryhtyä tuutor-vastaavaksi, mutta tuutor-vastaavalle oli määritelty ihan eri tehtävät. Se toimi sen tiimin tukena ja ohjaajana ja neuvonantajana. Mutta verkkotuutoroinnissa me päätettiin tänä vuonna tehdä niin, että me vahvistetaan sitä tukea enemmän verkkotuutoreille ja siinä itse tiimin työskentelyssä on ollut mukana siinä suunnittelussa ja toteutuksessa, toiminnan toteutuksessa myös sitten tuutor-vastaava. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, niin tässä ihan hankkeen loppuaikana niin saatiin hankittua meidän jokaiseen toimipisteeseen Rotkon olohuoneiden yhteyteen semmoiset etätuutoroinnin mahdollistavat työpisteet. Eli meillä on työpisteet, että jos joku tuutori haluaa toteuttaa, oli se sitten kampus- tai verkkotuutori, jotain verkossa, niin meillä on siellä työkalut siihen. Meillä on siellä tietokoneet, näppäimistöt, tilakamerat, tilamikrofonit, kuulokkeet ja sen lisäksi vielä semmoinen liikuteltava mobiilikuvauskalusta, eli gimbaalit, että jos tuutorit haluaa esimerkiksi kännykällä tehdä erilaisia videoita opiskelijoille. Eli mahdollistetaan tällaisella fyysisellä työkalulla myöskin sitä tuutoroinnin toteuttamista verkkoon. Ja mä mainitsin noista tuutor-vastaavasta, niin tuutor-vastaava toiminta meillä myös kehittyi tässä hankkeen aikana. Me opiskelijakuntana koulutetaan tuutor-vastaavat kerran vuodessa, haetaan ja koulutetaan, mutta ehkä se uusin juttu, mikä tässä tuli, niin oli tämä tykytoiminta. Eli me käynnistettiin tykytoiminta ja annettiin jokaiselle tiimille budjetti siihen. Eli te voitte myös ryhmäyttää teidän omia tuutoreita. Tuutoreilla pitää olla se tiimityö ja tiimihenki pysyä yllä koko vuoden. Ja monesti se tuntuu lopsahtavan siellä keväällä. Niin tätä kautta me pyritään tukemaan myös sitä tuutoreiden omaa niin kuin innokkuutta ja jaksamista ja sitä tiimissä pysymisen halukkuutta. Että tuutor vastaava on se henkilö siellä tiimissä, joka vastaa siitä tykytoiminnasta. Se keskustelee niiden tuutoreiden kanssa, mitä halutaan tehdä ja sitten kun siellä on ne tietyt budjetit laskettu joka tiimille, niin sitten sen mukaan toimitaan. Ja sitten Rotko sieltä ne mahdollistaa ne toiminnat. Ja tulee Rotkon budjetista loppupelissä ne rahat sitten. No sitten hankkeen aikana tietenkin yksi tosi tärkeä asia, mikä meillä oli siellä toimenpiteenäkin, oli tämä vertaisohjaustoiminnan tunnettuuden lisääminen. Varmasti aika moni tietää, että kun vertaisohjaajat on kuitenkin semmoisia kohtaamisen ihmisiä,
heille kertyy sitä semmoisia työelämätaitoja sen vertaisohjaamisen myötä, mitä ei ehkä ole aikaisemmin nostettu hirveästi näkyväksi. Se on vaikea nostaa. On niitä pieniä taitoja siellä, selvittää ongelmia rakentavasti, tuntea esimerkiksi code of conductit, kuinka ottaa huomioon erilaiset opiskelijat, erilaiset tarpeet ja sitten ehkäistä syrjintää. Nämä asiat, teemat meillä käydään koulutuksissa tuutoreille aina läpi. Ja nämä me haluttiin koota oppaaksi. Alkuperäinen suunnitelma on, että Etene hanke tekee sen. Me kartoitetaan tiedot, haastatellaan tuutoreita. Mutta meille tuli niin onnekas sattuma, että yksi opiskelija halusi tehdä meille opinnäytetyön tähän. Se halusi ottaa tämän hoitaakseen. Ja tämä Katariina Juoperi on nyt sitten tehnyt, tai parhaillaan viimeistelemässä tätä opinnäytetyötä. Hän teki ne taustakartoitukset, jonka perusteella tuo opas on koottu. Se opas on tuossa oven vieressä painettuna, se tuli viime viikolla painosta. Se on tuon näköinen. Ja siihen on pyritty nostamaan esiin ne asiat, mitkä haastattelujen ja kyselytutkimuksen kautta on tuutorit itse arvioineet, mitkä taidot heillä on kehittynyt vertaisohjauksen kautta, mutta sitten siihen on myös katsottu työelämän haastattelujen kautta se, että mitä työelämä odottaa opiskelijoilta, minkälaisia työelämätaitoja. Ja ne teemat on yhdistetty tuossa ja näytetty, että nyt on näin. Tuon oppaan pääasiallinen tarkoitus on nostaa työelämälle tietoa siitä, että minkälaista taitoa siellä tuutoreilla saattaa olla, kun se tulee siihen työhaastatteluun. Se tuutori voi sen näyttää sen oppaan tai antaa. Mutta sen lisäksi toki laadittiin tuutoroinnista todistus. Eli jokainen meidän tuutori saa todistuksen jatkossa ja tuon oppaan tai sitten sähköisen version tuosta oppaasta, jota voi sitten jakaa aina työhaastattelutilaisuuksissa, jos on mahdollista. Vertaisohjaushan on sitä, että meidän täytyy tietää, mitä opiskelijat haluaa, minkälaisia tarpeita heillä on. Ja tätä varten me myös laadittiin sellainen kysymyspatteristo, ihan peruskysely meidän opiskelijoille siitä, minkälaisia tarpeita heillä on vertaisohjaukselle. Ja se on aika laaja se taustatieto-osio, jotta sieltä pystytään sitten katsomaan vähän osio kerrallaan, että esimerkiksi minkälaisia tarpeita on monimuoto-opiskelijoilla, ylemmän AMKin opiskelijoilla, avoimen AMKin opiskelijoilla, ykkösillä, kakkosilla, kolmosilla. Eli tavallaan se pointti on siinä, että sen kysymyksen kautta pystytään sitten tuottaa tietoa esimerkiksi meidän tuutoreille, että hei, tällaisia tarpeita on noussut täältä kyselystä. Näin paljon he toivovat tietynlaista toimintaa. Ja tämä patteristo tullaan julkaisemaan siellä meidän Etene-hankkeen nettisivuilla, ja se on hyödynnettävissä kaikille, että jos haluatte, niin voitte sitten hankkeen päättymisen jälkeen, kun me sen sinne saamme, niin sitten käydä sen itsellenne koppaamassa ja katsomassa, että olisiko siitä teille hyötyä. Tuo opas julkaistaan sähköisesti suomen ja englannin kielellä. Pääpaino tässä meidän koko kehittämisessä on ollut aika pitkälti siellä koulutuksessa, että se koulutuksen kehittämisen kautta, materiaalien ja toteutustapojen kautta me saadaan meidän tuutoreita hoksaamaan asioita. Monesti meidän koulutus onkin sellaista, että se on hyvin tämmöistä hoksauttavaa. Me toteutetaan koulutusta niin, että meillä on lähitapaaminen, itseopiskelujakso ja lähitapaaminen. Ja me puhutaan näistä lähitapaamisista, ne on nimellä meillä purkaamoita. Eli me annetaan heille ennakkoon asioita tehtäväksi ja pureksittavaksi, ja sitten me tullaan sinne purkaamaan ja me käydään keskustellen niitä asioita läpi. Ja sitä kautta pyritään saamaan meidän tuutoreita niin kuin hoksaamaan asioita. Mutta samalla tavalla me käytetään tätä metodia myös sitten, että me ujutetaan sitä tietoa ja taitoa ja uuden oppimista niin sieltä niitä eri alustojen kautta, kun ne on siellä tehtäviin upotettu. Eli käytännössä se on ollut se meidän koko ideologia tässä koko hankkeen ajan, että me vedetään siellä koulutusten kautta se pääpaino, mutta sitten tarjoamalla sitä tukea ja neuvontaa tietenkin, kun se itse työ alkaa. Että heillä on aina ollut meihin mahdollisuus ottaa yhteyttä ja me neuvotaan ja autetaan, että miten joku asia kannattaa toteuttaa. Mutta joo, niin kuin silloin tammikuussa, kun me se ensimmäinen koulutus, tai toinen koulutus sitten pilotoitiin, niin aika nopeasti me huomattiin, että joo, me nyt koulutetaan ja kesällä pitäisi olla hanke ohitte.
me ei nähdä tämän meidän toisen pilotin lopputulosta mitenkään. Et nyt meidän on ehkä pakko hakea jatkoaikaa meidän hankkeelle, jotta me pystytään siellä kevään aikana 2023 vielä pystytään niin kuin katsoa, että miten se lähtee käyntiin se tuutorointi ja sitten syksyllä kun se lähtee käyntiin, niin sitten ne käytännön kokemusten kautta vielä varmistellaan, että se jää meille vakiintuneeksi käytänteiksi nämä asiat. Nythän tämä päättyy lokakuun loppuun asti, jatkoaika saatiin. Ja kehittäminen kannatti. Mä itse ainakin koen, että meidän korkeakoulu kehittyy opiskelijalähtöisemmäksi tänä aikana, tämä ympäristö. Opiskelijatuutoreiden reagointivalmius erilaisissa tilanteissa, muutoksissa kasvoi. Ja tästä toiminnasta tuli himpun verran tasa-arvoisempaa. Voisin väittää, että monimuoto-opiskelijat ainakin voisi näin todeta. Mitä me saatiin aikaiseksi? Katsotaan vähän selän taakke. Me rakennettiin etätuutoroinnin toimintamalli. Tykytoimintaa kehittämällä nostetaan sitä tuutoreiden omaa motivaatioita, jaksamista. Tuotetaan opetusvideoita tämän hankkeen aikana. Nekin julkaistaan sitten siellä meidän nettisivuilla. Kyselypohja vertaisohjauksen tarpeista. Ja kokonaisuudessaan sellainen paketti tulee sinne meidän nettisivuille sitten, mistä voitte käydä katsomassa, että olisiko sieltä hyötyä teillä korkeakoulussa. Ja sitten tämä opas.